Kiitos. Tässä tapauksessa. Sama linja ja kaksi roolia ja valo sammuu ja lähdetään kilpailuun. Todella nättiä ajamista oli. Joku meni vähän pitkäksi nyt tuolla takana tuosta näistä striimikuvasta näkyy, että kävi vähän nurmikon puolella, mutta pääsi jatkaan matkaa. Ja liput ei liehu missään, eli kukaan ei jäänyt sinne ainakaan radan varrella. Nyt varten. Siellä joku pyörähtää. Ja nyt, mut pääsee jatkamaan ja ei kaverit ihan kokonaan pääse karkuun vielä. Ehti ehkä mukaan siihen. Mukana haastetaan sen sijaan sitten neljännestä sijasta. Ja sitten lähdetään pyörimään ja tullaan tänne renkaisiin. Ja kyllä harmittaa. Keltaista. Se ottaa päähän 360 ja 380 ja sitten sinne. Kukas meille sinne jäi? Ja finaalia, sitä on 3,5 minuuttia kohta ajettu, eli voitte siitä sitten laskea, että Eetu Koromo ja Oskar Viitala on kyllä nyt niin karussa muilta, että no hän on taistelee siellä kolmannesta paikasta todella kovasti tällä hetkellä. Itse asiassa niin kovasti, että lähtiäkö muuten ohi just? Lähti ohittamaan tuonne jo tuonne kakkoslippupisteen mutkaan ja meni ohi, kyllä. No niin, kato rintarinnan tullaan pääsuoralle. Aikamoinen nippu. Tuommoinen nippu harvoin näkee. Harvoin näkee tollasta nippua. Kukaan ei osu toiseen, kukaan ei ajaudu ulos. Se on aina tosi hieno nähdä. Joo, se on aina se paras homma tossa, että joo, saavat ajaa kilpaa, mutta kukaan ei epäreilu. Ja huima taistelu tulee vielä viimeisestä mutkasta. Kuka sieltä tulee ensimmäisenä? Nyt se vähän hajosi toi pakko tuossa ulostulossa. Aivan peräkkäin vielä tuon mutkassa. Nyt olisi sitten vielä yksi kierrosmahdollisuus. Tehdä jotain temppuja. Keltainen lippu tässä meidän edessä. Mitä siinä tapahtuu? Tuo ikävästi tuo nurkka tuossa suoraan edessä, niin joo, ei nähnyt. Joo, se on tuo tornin takaa. Siellä joku hitaasti jatkaa. Ja sunnuntai finaalivoittaja X30 mikroluokassa Joon, anteeksi, Eetu Koramo!